Toadi. Siinä oli vähän Smash Bros. Ultimate Lifeline. Eikö Life Light? Life Light, eikä Line. Mihin mä törmäsin? Kuulkaa, että töms. No, mä nyt joudun joka tapauksessa menee takas sinne hemmetin alas. Tää on hyvä. Tää on Richard E. Bean -versio, missä on... Kukas hitto siinä on muuten laulajana? Christina V. Christina V. laulaskelee siihen. Pitäisi jossain vaiheessa... jossain vaiheessa mun pitäisi tota... Onks mulla vinampia? Mä en ole varma, että onks mä asettanut tälle koneelle vinampin, mut... Pitäis tota... ladata... OC-remiksei taas. Mä käytin aika... ennen kuin mä rupesin striimaan täällä, niin mä käytin tosi paljon OC-remiksei aina noissa taukobiiseissä. Mut kun OC-remiksit ei oo ne ei oo heittänyt noita biisejä tonne Spotifyhin, niin se on vähän nihkeet. You going to buy something? Or just stand gonna stand there looking stupid? Vanha klassinen. Mistä mä sain muuten Life Vesseli? Miks mulla on 40? Se on 3, 4. Iteen. Lörvi. 6. 7. 8. Ja viimeinen. Näin. Jouduttiin tulee vielä tänne, mut... Mä en edes tiedä, miksi mä kerään enää yhtään mitään. Vaikka, että mä en enää tarvii rahaa. Ja mulla ei vieläkään mitään tietoa, mihin tota Gilded Falconeet käytetään. Pitäisikö mun googlaa se? Mä olisin itseasiassa... Hui, voiks kattoo. Gilded Falcon. Aha. Hetkona. Mä oikeesti häirii. Joo, ne on sinne merkin kauppaan, mut... Alundra, how to use Gilded Falcons. American order, typically one Gilded Falcon. Mä en niinku... Mä en oo ihan varma... mitä helvetissä niitä käytetään? Ne on siinä merkin kauppaa, mutta... Huh.
Valot mä oon missannut sen. Ellei. Käydään nopea kyläs. Käydään kattoo. Mä haluan olla 100% varma, että onks. Mä en edes tiedä, pitäis mennä niinku lutasi talolle, mut. Mä just mietin, että onks se ainoa talo, mikä on enää ehjänä. Joo. Veikkaan, että tästä olisi pitänyt hyppää alas. Ja mä veikkaan, että tosta savupiipusta olisi pitänyt mennä alas ja sieltä olisi saanut jonkun jutun, millä sit sen olisi saanut, mut. Well, se on vähän myöhäistä. Ei voi mitään. Nyt kun vielä itse asiassa muistaa, mä käyn seivaan. Viimeisen seivioin ennen mikä hito hopee paskees pomo olikaan. Mä en sitä halua tehdä uudestaan. Yes. Musiikit, siis jumala, mä dikkaan tän pelin musiikista ihan helvetisti. Ihan sairaan hyvät musiikit. Pitää melkein sanoa, että tässä on ehkä paremmat musiikit kuin Zeldas. Jos ruvetaan vertailemaan niinku Zeldaa ja tätä. Onks tää oikea reitti? Magiskar Lake. Sinne leikkiä mä haluun. Da-da-da-da-da-da-da-da. Oliks täällä toinen? Ei, tuolla on vaan toi hito mimikki. Diamond Crest. Laat siihen vaan. Se vei koko paketti, eli mun pitää 2 paikkaa vielä löytää. The Agatha Crest has been placed in stand. Paremmat musiikit kuin Zeldassa, sacre bleu! Ei, se on vaan. Mun mielestä se on vaan niinku paremmat. Mä tykkään. Zeldassa toki muistettavammat, koska ne useampi peli, ne on niinku monta kertaa. Monessa pelissä samat teemat. Nyt Zelda on siinä mielessä sen muistaa helpommin, mut niinku se, että kun sä lähdet seikkailuun, niin siitä tulee saman tien semmonen niinku seikkailufiilis, kun tällä lähtee. Tää on varmaan virhe, mut kokeillaan. Jep, se oli virhe. Okei, missäs päin on noi? Tää tuolla oli. Tää ei hyödytä mitään. Sitten mulla on jotenkin semmonen muistikuva, että näitäkin pystyy käyttää. Näitä pystyis käyttää mut tähätkin puuttuu niinku 1, 2, 3, 4. Itseasiassa ne voi olla ne merkin myyvät. Mitä merkki myy? Tosta puuttuu yksi vielä.
Mä oon missannut paljon tässä. Vaihdetaan itse asiassa bommikäyttöön. Te vahingossa kautta käytettyä noita herpejä. Tää aina välillä lyödä toi kartta auki ja vähän katsoa, että missäpäin mennään, mitenpäin mennään. Suunta. Siis ei helvetti oikeesti. Murkit Foresta Finoa. Niin tästä. Pappa. Mites? Ai kun niin, se oli täältä. Saatko se tästä pääs sinne? Oh, joo. Aha, hieno. Täältä ylös. Katsotaan taas. Ja mun pitäisi jotenkin päästä tonne oikealle puolellekin. Harmi vaan, että näistä ei pysty hyppää veteen. Vielä pup. Tästä ei... Totta, mä en vaan... En saa rikottua. Perkele naama, kun rupee kutiin. Blue slimes all around. Kaikille limaa. Ei, mutta tossa oli yksi... Pääseekö mä täältä läpi? Pääse, hyvä. Kumfutsu, erittäin hyvää päivää. Kuole. Ehkä pääset tästä. Yes, mahtavaa. Ei, mitä helvettiä? Miks mä en voi liikkuu? Oot sä tosissas? Wow. Mä meinasin flipata. Garnet Crest is carved into the sign. Garnet Crest has been placed in the stand. Mm.
Miten mä pääsin tonne? Mä en valita. Mut mä vaan haluan vaan tietää, että miten mä pääsin tonne. Seuraava kysymys on, onko tässä vielä yksi isompi linna vai mikä on täynnä putsleja vai onko tässä vaan pelkkä loppupoma? Mulla olisi sulle pari kaljaa, ois vai? No perkele! Kättei! Tää näyttää asiistilta. Lake Shrine. Aha, täällä on ovi kiinni. Perusoletus, että linna täynnä puslee vittumaisia vihuja, jotka hyppii ja pomppii. Jep, kuulostaa ihan alunralta. Aha, okei. Okay. Joo, tietenkin mä joudun rakentaa reittini, oman reitin ylös. Riittääkää, aha. Tekikö se mun just vittu 5 damagea? Mitä hettoa? Aha, okei. Okay. Hei jumalauta. Ottakaa pommia, pojat. Ai että. Okei, mä hyppään takas alas. Ai vitsi. Wait, what? Hetkona, siis mitä aktuaalista? Siis... Joo, kyllä ne ihan hyvin teki elämää. Pääsikö me sit täältä jostain? Meniskähän tää läpi? Nope. Okei. Mitä? Mulla ei niinku pientäkään kärryä. Miks mä en niinku päästä tänne minnekään? Mä en pysty heittämään edes pommia tonne läpi.
Sitten nää ei tipu tässä. Tuolta ei pääse mihinkään. Wow. Mä oon heti jo jumis. Taas tuleekin hauskaa. Ähä. Se on kiva, kun mä en osu noihin, mutta toi osuu muuhun. Vittu, tää on typerää. Siis mitä helvettiä. Kelas tällaista. Vaan nyt toi niinku ovi aukes, mut se ei hyödyttänyt mitään. Hetkone. Ah. Näin. Problem 1 solved. No, mitäs mä en leikittäjäkaan? Oleta toi satuttaa. Come on! Täällä on näitä. It's locked. Selvä. Hetkonen, mistä mä tulin? Se meni hyvin. Tosi hyvin. Täh. In the distance a door can be heard cracking open. Mihin se... Täh. Aa, tää aukes. Vai niin. Lauta, kun ne on nopeet. Aa, kato hemmetti. Vai kiitos, sä huidat 3 kertaa ohi. Aa. Ai, perkele. Se olisi kiva, että tiputtaisi sitten mulle... Pitäisikö mun kokeilla? Ne kuolee sentään yhteen, niin...
Tässä kerää vähän helaa näistä. Tässä kerää vähän helaa, mut kun jumalauta. Olkoot. Ne tiputtaa jotain yhtä pikkusta, niin ihan sama. Aivan sama. Aivan. Siinä tapauksessa herpi käyttöön. Nää aukes kanssa. The rusty chain has fused and cannot be moved. What's the fucking point? Minkä takia tuolla on tommonen, jos sitä ei voi, sillä ei voi tehdä mitään? Iso. Etanu. Muualla laitaa nuolla noit. Niin, tietenkin. Yhdessä päästiin eroon, nyt toisella puolella samanlainen. Toi on hoidettu. Tuolla vaan tommonen nope. Oh, eli mä tarvii tännekin avaimen. Mikähän? Ajo. Joku siellä huitoo, mut mä en tiedä kuka. Kuo tosi vihasella päällä. Aha. Ne ei voi mennä. Jaa, niin mä en pääse läpi ollenkaan tosta. Ei, retku. Kenkämies. Mikä helvetin kenkämies? Mitä tarkoitat kenkämies? Okei. Okay. Kato, mitkä kalossit oli jäpällä. Jaha! Niin. Sitä sä meinasit. Täällä ei ole mitään. Toi oli umpikuja.
Oliko Game Grumps? Ei tietenkään. Pois se minusta. Mitä tää teki? No, kyllä mitään väliä mitä se teki, kun mä en voi sillä siihen koskea enää. Okei, siis mikä... Joku idea tässä on, että tää työnnetään tähän. Mä vaan tiedän, että mikä. Eikö joku tuolla niinku riahuu? Niin, tietenkin. Mikä ovi toi jo? Perkele! Ei siitä ollut mitään hyötyä. It's no use! Ei yhtään helaa. Ei kun niin tää yläovi aukas. Niin olikin. Aa, niin, kun toi on... Avain? Joo. Mihin mä tarvin avaimen? Ei oo minkäännäköistä niinku syvyysnäköä näiden kaa. Whoop. Mutta harvinaisen paska. Mulla on niinku joku yksi helvetin kohta, missä mä voin ampua vai? Siis koska hän helvetti mun pitäisi niinku ampua tota. Näkää tolloin. You're carrying too much. No. En kanna enää. Väistöliike. Otetaan se tuohon hetkeksi aikaa. Noin. Mä kerkin sen säikättä, että se hävis. Ei onneksi. Niin. Mä rupesin miettimään, että miksi mä sain uuden avaimen? Eikö mä just äsken tuhlannut yhden? Käyttänyt yhden niinku... Aha. Really? Fuck. The fuck? Oliko täällä sitten... Herpi. Avain. Yes. Oi, Jeesus sentään. Kyllä tää huone. Alkaa niinku... The rusty chains has fused and cannot be moved. Täh. Uh,
Rusty Chains. Pystyks mä tekemään niille jotain? Oi Jeesus, nyt mun pitää mennä tekemään toi sama tonne toiselle puolelle. Onneksi se ei oo iso juttu, mut... Olisin mä muuten pystynyt hyppää alas tosta. Tuli vaan tällainen mieleen. Oh fuck. Älä lyö! Mä oon lautkunen huitoa. Ei ovia vaan ovetta oikein. Päästään vikaan linnaan. Ei helvetti. Ihan varmaan tää on just semmonen... Noin, nyt sä sait se pelkän ulko-oven auki. Nyt vasta alkaa niinku tää loppu. Oi Jeesus. Tää oli tästä. Sit save-paikkaa, kiitos. No niin. Tää on niinku putsle perä. Haista vittulinna. Aika pitkälti joo. Ei oo muuten save-paikkaa näkynyt sitten herrat ja sikusuuteen. Okei. Okay. Ha. Tähän nyt rahat mukaan. Mitä? Ei ollutkaan. Mitä helvettiä? Miksi mä en pääse tästä takas alas? Tää on outo. Pääsis me täältä? Ei enää. No ainakin mä sain oven auki. It's locked. Ai mä en edes huomannut tota. Ei lisää manaa. Magic seed. Ihmekään tupottivat mereen tollasen linnan. Mene tuonne. Tule tänne. Ole tossa mestaja. No ei oo ihme siis. Kyllä mäkin olisin upottanut tämmösen niinku mereen välittömästi, jossa on aika vittu pitäkää tunkkinne. Typerille. Mitä? No hei. Mitä jos mä menen sivuovesta sisään? Ignoraa ihan täysin. Ahaa. Mutta ei ole save-paikkaa. Olisiko toisella puolella? Ja oletettavasti täällä on sitten se kirja. Tai sitten ei ole. Missä helvetis mä olen? What a thrill! Aivan! Fuck it. Mä otan hyötykäyttöön. Kukaan ei huomannut, että siellä on teleportteri.
Inokylän kaivossa on teleportteri Demonin linna. Jep, jep. Nothing wrong here. Ei kun niin, tonne kaivoon, jotka on pystynyt edes hyppää ennen kuin toi kylä palo. No ainakin mulla on helppo keino paeta tuolta. Tai palata tonne kylään ja sitä kautta hakemaan noita... Oho. Pääsis me täältä jotain... Täh? The fuck? Okei, miten mun pitäis tonne niinku me... Oh wait, mä veikkaan tää paluu. Mikä pointti tässä oli? What's the point? Ok. Mihin mä tarviin tätä avainta? Mä oon niin hukasta tällä hetkellä, ettei oo tosikaan. Oho, näkee tänne. Niin. Mä kerkeen koko ajan unohtaa sen, että mitä mä olis tekemässä täällä. Mä oon mennyt niinku autopilotilla tässä viimeiset pari tuntia. Lake Shrine Interior. Mä oon mennyt viimeiset 20 vuotta. Niin, no mä en puhu oikeasta elämästä. Mä puhun tästä pelistä. Videopeli pelaat. Tietenkin täällä on... Ah, siinä on keskellä ovi. Hei, kato. Meltsas. You are the one whom Lars termed the releaser. The guardians have become senile in their old age. Why else would they entrust the crests to a bumbling child such as yourself? Oh well, that debate carries no real merit now. I have no time to ponder their actions. You have achieved the wonder of gaining my full attention, trivial one. And now that you have come this far, you shall find that your fate is merely to weep bitterly in the face of defeat. Okay. You have my attention. Now solve all these puzzles. Minkä takia ne ei vaan tappele? Tähän näyttää kivalta puzzleilla.
Mieti, kun jos ne olisi niinku oikeasti tehnyt tämmöisen linnan ja sitten tehnyt kaikki maailman putseleita, ja sitten ne on vaan, että ei sun tarvii näitä tehdä. Me näytetään nämä kaikki sulle, mutta toi jäädyttää koko mesta ja sen jälkeen te tappelette ja peli päättyy siihen. Aivan. Kuoli, saatana. Aha. Niin, mun pitää saada tää mesta taas liikenteeseen vai? Aiku kiva, ne näyttää just semmosilta vihollisilta, että näistä ei varmaan oo mitään haittaa. Ei helvetti oikeesta. Ai, niin. Kaikki on niinku ilmassa ja... Mä niinku pelkkä... Siis taas muutenkin on niinku... Jos taas niinku tehtävissä, niin tässä olisi paljon hommaa. Mut nyt mun pitää niinku vielä aktivoida tää mesta, että mä pystyn alkaa tekemään tätä. Jumalauta, tää on pitkä. Täällä ei oo mitään. Mä en tiedä niinku, että mitä mä etsin tällä hetkellä. Täällä on ovi kiinni. Aiku niin, tää tulee tänne. Hetkonen mä... Ei se oo. Mä ajattelin, että mun piti hyppää noihin, mutta ei näköjään. Nyt on Löfbergsin Magnificaa, kun sitä kehuttiin, eikä nyt paha hinta. Hintaista 4 euroa ja vieressä perusjuhlamakka 3. Haa. Mitähän helvettiä nyt oikeestaan? Tän kanssa ostin kerran suosituksesta ja totesin, että se on kyllä aika shitter kahvia. Löfbergsi vai? Aha! Wow. Kai se alas menee, kunhan ei oo ekstraa. Se pääsee. It's locked. No pittu tietenkin on. Tekin mulla on semmonen tunne, että... Pitääks mun niinku backtrackkaa takaisin jonnekin vai? Ei tässä ole mitään järkeä. This does not make any sense. Tässä mä kävelen ulos.
Tässä talossa on erikoisemmat kahvit ei mene, että vaaleja pahtaa vaan ja itse on teemies. Itse on teemies. Nyt tyykästyy vahvasti mustan sevylön tee. Tätä kautta sinne. Käydään juttelemassa tuolla Sanctuary-jengin kanssa ja kysyy vähän, että mitäs vittuun mun pitäisi tehdä. Tää helvetin peli. Mä olisin niinku ihan valmis tappeleen ton viimeisen pomon kanssa nyt. Voi johtua siitä, että mulla on 5 tuntia nyt tänään takana tätä. Niin. En pääs käykään juttele, kun täällä on ovet lukossa. Nava has gone, right? You have taken care of him, haven't you, Alundra? It's really overflow with kindness, friend. If you go to the basement of my house, there is a treasure Nava would have wanted you to have. Light the lamps starting with upper left, lower right, bottom left, center bottom. Oi Jeesus. Onks mä jossakin papea? Bro. Elikäs. Upper left. Lower right. Bottom left. Center bottom. Middle top. Ja middle top right. Okei. Okay. I'm certain you'll be quite pleased with the fruits of your labor. Cool. Eli toi ja toi. What the fuck is this shit? Navas Charm obtained. Palkin se Original Blend Colombia, että yleensä. Sotka kahvini jotenkin johonkin, mutta ton jo on mustalla melkein pakosta. Navas Blessing, mitä se tekee? Eikö Charmi? Increases defensive power, neutralizes certain elements. Okei. Okay. Tämä selvä. Aha, pitääkö olla niinku käytössä, että se toimii vai? Pam padadam, pam padadam. Mä en varmaan vieläkään pääse tosta savupiipusta vai? Ei. Katsotaan sitten, se olisi joku muu talo. It's locked. Niinpä tietenkin. Se taidaan olla. Mennään tänne. Takas vaan. Siis tää on pakko olla jotenkin täältä. Ja niinku täältä ei ois tarkoitus enää lähteä mihinkään. Nosu, hello. Hyvää päivää. Tovi on kiinni. Mistä?
Aha, okei. Tää... umpikuja. Onks tää sitten nuolilla vai? Aha. Mitäkää helvetissä? Varsinainen vitun rubiikin kuutio. Tietenkin mulla on semmonen tunne, että tota ei voi saada tehtyä tällä hetkellä. Ehkä se on melkein pakko saada tehtyä. Eikö mä en täällä alhaalla tainnut käydä? Hei! Siellä ei ollu mitään. Mitä täällä on? Tää tulee takas tänne. Ai vittu oikeesti. Jaha, se ei toimi. En ole kyllä tämän paikan fani. Onko toi edes mahdollinen? Ei taida olla. Ne karu veikkaus, että se ei ole. Ei, tää ei vaikuta tohon. Siis tää tuntuu niinku tää mestä tällä hetkellä, tää on vaan mahdoton paikka. Mikään täällä ei toimi. Se on niinku yksi tommonen, mikä ei niinku... Mä veikkaan, että toi ei tota vaan saa tehtyä. Alhaalle ei ollut mitään, vasemmalle ei ollut kai mitään. Sitten tämmönen niinku ihan helvetin hyödyllinen mesta. Thank you.
Sitten nääkin tässä olla ihan tyhjiä huoneet kaikki. Täällä on joku putsle, mutta mä en pysty sitä tekemään, kun nämä kaikki itemit on ilmassa. Mikäli mä niinku hiffasin, että mitä tässä tapahtui, niin toi niinku lukitsi kaikki paikoilleen täällä. Joten yritä tästä nyt sit keksiä, että mitä sä teet ne. Tuossa olisi toi. Mun pitäisi jotenkin päästä tonne... Pääsikö mä täältä jotenkin ylös? En. Mä pääsen tuolta vaan alas. Se mistä mä pääsisin ylös olisi varmaan toi. Mut vittu laadi fucking da. Se on lukossa. Täällä ei tee yhtään mitään. On kyllä vähän kinkkinen mesta tällä hetkellä. Olisiko noin jotain? Nope. Ei riitä. Pitäisi jotenkin päästä tonne toiselle puolelle. Täällä ei muistaakseni ollut mitään. Joo, ei täältä ei pääse. Mikä? Tossa on niinku... Hetkonen. Edes kahtomas. Ulkona. Ei, se on joku helvetin sisäpiha, mihin mä en pääse. Helvetti. Näissä ei tainnut olla yhtään mitään. Ei. Tää blokkaa vaan tänne.
Oi vittu! Täällä jotain muuta. At the dinner party people are seated from the east side. Those of highest rank are seated first, those of lowest side. The king will be seated at the north and his subjects to the south. Eihän tuo sano yhtään mitään. Mä pääsin ainakin tänne. Täällä on taas tällainen. Jes, herrebejä. Tuot puuttuu tässä vai? Ei helvetti oikeesti. Pystykö mä hyödyntää tätä johonkin? Aika hissua. Mitäs tässä lukee? Towers pierce the sky in the direction where the light is born and dies. The towers meant to control time are in deep slumber. Aha, just. What's the point? Mun pitäisi löytää jostain joku avain. Todennäköisesti. Ai jumalauta. Sitten kun mä niinku ajattelin, että mä löysin jonkun reitin, niin mitä tää peli tekee? Vittu joink! Avain! Oho! Tuu perkele. Mitäs kaikkia paikkoja mulla on, mihin avaimen vois laittaa? Täällä oli ainakin yksi paikka. Keittoja ja okei.
oikeesta. Oi, perseen suti oikeesta. Tähän täällä ylhäällä on. Yksi avain ja joku helvetin nappi. Aha. Ja nyt mä pääsen sinun... Yes, okei. Okay. Nyt mä voin backtrackkaa sinne vasemmalle puolelle, mulla on avain sinnekin. Ylöspäin. Rupesin vaan miettiä, että sen yhden... Se, missä ammuttiin nuolella, sen systeemi pitäisi pyöriä, mikäli mä oikein muistan. Joten sen varmaan saa tehtyä sitten, kun se pyörii. Aivan. Noin, sitä nappia on painettu. Sitä nappia. Hetkinen. Minkä takia nää nyt ei... kun niin nää... Mikään näistä ei toimi nyt. Tietenkin herpi ei. Mitähän mä haluun. Wait, hetkonen, mitä? Niin. Mä voin rakentaa itselleni... ...setit, että mä pääsen ylös. Tai mä olisin voinut luulla, että mä voin rakentaa. Onks täällä enempää? Herb is a healing nation. Alcohol is the destruction. Selvä. Okei, sen sai. Ja sitten... Älä nyt tipu sinne alas. Mitä vittua. Jaman! Key obtained. Vai kiitos, nyt tää lähti toimintaan. Okei, mitähän mä täällä katolla teen? Aha. Niin on, nyt kaikki taas... Nyt täällä taas tapahtuu. Saks...
No, katsotaan. Aha, okei. Okay. Lul. No joo. Hetkään, mitä helvettiä? Tarvitsis mä joku... Onks täällä jossain? Aa, se oli ovi. Ei ku hitto, mulla on avain. Yes. Anna ku arvaa. Jatkaa tosta. Se oli lähellä. Se oli ihan liian lähellä. Prostratsit. Ensimmäinen hoidettu. Ei oo kuin 5 jäljellä. Voi vittu. Okei. Okay. Vielä 5. Oi jumalauta. Missä vitus mä olen? Vere mai. Pitkä päivä tulossa, ei mitään mullakaan. Mullakin on ollut aika spurttia tässä omissa... What the fuck is this? What? Ah, toi... Mä en edes huomannut tätä. Vau, wow. Oikeesti? Yhden vitu herpin takia. Luoja kiitos, mä olin jättänyt tuo oikeeseen aseto. Vau, wow. Miksi mä olen näin helvetin huono? Okei.
Okei, toi teki mitä? Tähän näyttää kivalta. No, voinko mennä? Okei. Voi vittu! Eikö niin, nyt mä voin jättää tän näin. Mä pääsen tätä kautta pois. Eikä ekan kuin saa siinä pois alta, niin menee kun sukkela. Oh. Tuolla on ovi. Niin. Mä oon täällä. Joku ovi auki täällä. Yes. Tänä korvaa mun olisi pitänyt käyttää tota platformina. Ei, idiootti. Tässä ollaan tällaisen vähän puoli niinku... Mitä helvettiä? Siis ota nyt tästä saatana selvää, että mikä on platformi ja mikä ei. Ei vittu, tää on ihan vitutty persästä. No... Tää vittua. Siis tää on ihan vitu uskomatonta. Kai tässä on niinku idea, että sä hyppisit näin. Ja sit sä avaa mulle vaan yhden oven. Oot sä tosissas. Okei. Seuraava kysymys, että mikä on oikea järjestys? Vaikka sä vaat sytytä kaikki. Sä vaat sytytä kaikki. Oikeesti. Siis katso mihin se tipahti. Mikä vitsi tää on? Mikä vitun vitsi tää on? Todennäköisesti siellä on herbi. Eikö se... Miten helvetissä toi pitäis saada?
Pystytkö mä työntää näitä? Tässä mä syytetään ton tulee. Pystytkö mä hyppää? Minkä takia se on nyt tol puolella? Tippuuko se siihen, mikä on viimeinen? Megapeli. Ja nyt mä en enää pääse hyppät... Oikeesti. Siis vittu hyppää, kun mä painan sitä vitun nappissa. Miks tää ei nyt vittu hyppää, saatana? Mä avaan koht vittu walkthrough ja rupee sen perusteella vetää tätä. Tää on ihan vitun perseestä. Ei tässä ole mitään vitu järkeä. Ihan vitu typerä linna. Peanut Eating Hamster, kiitoksia 100 bitsistä. Siis tässä ei ole mitään vitu järkeä oikeesti. Perseestä. Mitäs mä... Laitan se tähän alaspäin. Ja sitten tippu tohon. Mikä näistä olisi oikea ratkaisu? Hetkonen, mitä helppoa? Eikö mä äsken päässyt hyppäämään? Enkö mä äsken päässyt oikeesti hyppäämään tonne? Pääsinkö mä hyppää tohon alas sitten? Tää on ihan uskomaton, että miten tää nyt ei niinku toimi ollenkaan. Pakit. Barreli. What pillars on top of this movie? Okei, okay, toi. Siis... Joo. Tää helvetin walkthrough, mun olisi pitänyt aloittaa katsoa sitä niinku ihan alusta asti. Tää on ihan perseestä. Tää on ihan vituhan uudesta tämestä.
Näiden välimatkaa ainakin enemmän kuin näiden. Kokeillaan sitä... Kokeillaan sitä tällaista. Toi tippuu tohon, niin mä veikkaan, ettei mä pääse. Ei. Ei helveti perse oikeesti. Ja näitä ei varmaan pysty liikuttaa. Ei. Tää vittu ääliö liukuu tästä välistä pois. Ei tää voi olla mikään Legend of Zelda. No ei. Ei sentään. Onks täällä nyt jotain noista helvetin suihdyistä? Mikä vitun mesta tässä on? Joku makuuhuone. Tai vitun palluunei. Platform, another corridor. Flaming platforms, ei se on toi. Mä en ole ihan varma, että pitäisikö tota käyttää. No, katsotaan. Minkä takia tää on nyt niin slipperi, että tää ei pysy yhtään tuohon? Siis oikeesti tässä walk, firewinder light all six torches, just make sure the last torch you light is the northeast one, top right. Lighting the last torch, which should be top right one, the chest will fall on the torch, now walk north, use the fornitore there to make your, fornitore to use. From furniture, jump on top of the lighted torch, with the chest on it. Joo, ei siis tossa lukee, että se pitäisi täältä hyppää tohon, mut katsotaan. Noni, vihdoin viime. Ja nyt tää ovi on auki, jostain vitun syystä. Mikähän huone toi jo? Vähän tuolla oli. Olisiko siellä oli jotain helaa? Tonikki. No, otetaan käyttöön. Tuli sit 20 helaa takas. Kelpaa. Ton mä kävin kai. Älä nyt sitä lyö ku. Tätä mä en tainnut saada tehtyä ihan loppuun asti. Vau, wow, sinne sitten spawnat. Stankki, se erittäin hyvä päivä jo. Mikä ihan idea tässä on?
Vittu oikeesti! Vittun peli, perkele. Oikeesti... Älä nyt ota sitä, saatana... Aha, okei. Okay. Muistaakseni mä hyppäsin viimeksi täältä alas. No. Jes, tää on nyt oikein päin. Mihin se tää vie? Aa, täällä on tää. Tämä. Aha. Bum. Okei, what's... Mikä pointti tässä taas oli? No, onneksi mulla oli avain tänne. Mikähän pointti tässä? Siis... Oikeesti? Ai vittu oikeesti sentään, saatana, saatana. Saadaan taas yksi niistä valoista pois. Ei oo kuin 4 jäljellä enää. Aha, hienoa. Tietenkin. Onks täällä nyt se Magic Elixir? No. Mahtavaa. Täisikö mun käyttää? Mä voisin käyttää. Sitten mulla on vielä tarve.
Mietin, että mä olisin hiilannut itteni Magicilla ja... Näin! Nyt tämä. Wow, vitun Wonder-essensä. Ei helvetti. No, nyt tietää, että siellä on yksi. Okei. Otsa... Oikeesti. Tähän saatana menee tänään läpi. Vittu, vaikka pakotan tän läpi. Mä vihaan näitä, nää on niin vitun rasittavia. Von der Essense. Ei sentään avain. Jotain hyödyllistä. Mitä tuolla ylhäällä oli? Aha. Vähän näin niinku... Tähän näyttää kivalta. Onks tää semmonen? Ei. Jos mä hyppään tohon... Mikä on semmonen välimatka, mitä mä en pysty hyppää? No, fuck it. Katsotaan. Aa. Voipi olla, että... Huomasin sen välimatka. Jos mä työnnän sen... Vaikka... Mä luen vaan, joku hetki tulos, mutta mä en tiedä mikä se on. Mikä? Pogchampi. Pogchamp hetki tulos. What the fuck? Mitä tarkoitat? Suck it, world! Ai, jumala!
Nää on kyllä... Kyllä nää on jumalauta. Aina pitää käydä avassa toinen reitti jostain. Olisiko tää ollut se, mistä... Missä helvetissä? Se on siellä yläkerras. Mistä helvetissä? Mistä mä pääsen sinne? Ei ole tuolta. Ei kyllä täältäkään. Mistä helvetistä mä pääsen sinne yläkertaan? Ei tuolta. Tää on kyllä semmonen saatana sokkelo, et ei oo tosikaan. Eikö niin, mä menin sieltä... Ihan vasemmalta. Oh wait, pääseks mä... Tätä kautta myös ylös. Mikä nyt helvetti edestä? Vai oisko? Oisko niin hölmö, että jos mä tapan nämä... Nyt toi aukee toi ovi. Se oli liikaa odotettu. Ihan liikaa odotettu. Voisin yhden herpi käyttää. Olis ollut liian helppo. Niin. Tää on peli, se on tän pelin motto. Se olisi liian helppoa. Mä toivon, että mä pääsen täältä. Ai niin, täällä. Yes. Sen takia mä en viimeksi päässyt tänne, kun tuolla oli toi. Noi. Hetkinen. What the shit? No. Joka tapauksessa mun piti tänne tulla. Pääsinkö mä hyppää täältä alas? En pääse. Hyvä, että kävin, mut vittu. Todellakin olisi ollut liian helppoa taas tää. Ai mitä, mennään sitten kierretään koko helvetin mesta taas. Mulla on vasta 2/4, eikö 6. Täytyy vielä 4 niitä kytkimiä aktivoida. Ja sen jälkeen pääsee vasta vikalle pomolle. Ehkä. Ellei taas sellainen, että no nyt ollaan interiorissa. Nyt on vielä basementti. Have fun, bitches. Siis miten helvetis? Yhdessä vaiheessa tää oli sellainen, että joo, sä pääset mahtuu tosta ihan hyvin. Vittu, mulla hajoaa pää nyt näiden vitun vihollisten kanssa. Mene perseeseen nyt, saatana! Te ei tarvi oikeastaan alkaa vittu riahua tässä. Ootsä tosissas?
Mistä helvetistä se nyt oli? On kyllä semmonen satanan clusterfuck tää mestä. Pitäis kattoo nopea tää, että onks täällä joku reitti. Ei, täällä ei oo mitään reittiä. Ihan vitu uskomaton tää. Se on kai tää. Joo, se on tää. Ei käy nyt vielä meidän hermat. Ei joo. Tässä... Seuraava kysymys, oliko tästä jotain hyötyä? Oliko tästä yhtään mitään hyötyä? Täällä ei näytä olevan mitään. Ainoa mitä mä voin tehdä, hyppää alas. Todennäköisesti. Nyt vielä tupla tsekkaan, että tää näkis. Seuraava kysymys on, haluanko mä... Mä haluaisin niinku tarkastaa, että mitä tuolla. Onks tää tärkeä? Fuck it. Mihin tää vie? Missä mä olen? Okei, tää aukes. Kuitenkin herpi. Sähän pelaat pitkään tänään. Joo. Siis kun ollaan vikas linnassa, niin en mä nyt kesken kaiken viitti lopettaa. Mä laittaa tauon pidän tossa jossain vaiheessa, mutta... Mä mulla... Voisin tehdä sellainen, että mä en edes käytä noita herpeä. Jos se mulla Wonder Essence menee, niin se sitten menee sillä. Voi kiitos. Vielä kolme. Tuliks mä täältä? Tulin. Toi ei ollutkaan ovi. Mitäs on alhaalla? Aha. Ei kun tää vie mut takas. Täällä ei oo mitään. Sitten kun vaan tietäis missä ne kolme on. Tietäis miten noi saa. Mene nyt helvettiin sit ovelta. Tuollakin on joku mesta. Oh wait, hetkone, hei. Tänne. Tässä on nimittäin reikä nykyään. Toivon, että mun täytyy tappaa nää. Hetkonen, se avasi vaan ove. You fucking shitting me?
Siis, mitä helvettiä on oikeesti? Näissä ei varmaan ole mikään. Nonkaindi, nyt on kova. Hyvin muistaa tästä pelistä. No, muistan, että varmaan kannattaakin pitää. Kuha vitsaile. Hyvä helvetin hyvä peli tää on. Au! Mitäs mä teen? Mitä tää palauttaa? HP and MP. Helvetin hyvä. Helvetin hyvä. Siinä tapauksessa... Voin surutta käyttää tuon. Mä haluan nimittäin koittaa säästää kaikki herbit ja... Herbit ja vastaavat loppuun varten. Tässä varmaan itsekin jotain oikeaa peliä jossain vaiheessa. Jäänyt ihan totaalisesti koukkuun muutama päivä sitten julkaistu Seven Deadly Sins anime Netflix-sarja peli. Tää on tosi hyvä peli, vaikka Mobile Gacha. Tuotantoarvolta kunnon AAA-peli. Ajaa. Ei mun kannata sitten noin tos tehdä mitään. Mistäs mä pääsen taas jonnekin? Siis... Mitähän vittu pointti tässä oli? Toi ovi ei oo auki. Ei tietäkään. Miksi se olisi? Mun pitäisi olla kaksi avainta. Mä en vaan tiedä, mihin mä pystyisin käyttämään niitä. Ai helvetti. Sitä. Toi ei aukee. Taas tätä kautta. Tätä kautta. Hän on tästä tippunut vielä. Kaksi jäljellä. Vielä kaksi. Tuleekin se mielenkiintoinen kysymys, että missä ne kaksi on? Mikä hitto on tää vielä? Okei, no nyt mä oon niinku... Mä en edes tiedä missä mä oon. Tossa on niinku noi. Mitä tässä ollaan? Tää oli herpi. Oli. Kodit. Okei, seuraava kysymys on, mistä mä pääsin... Okei, se on jostain... Tässä niinku mitään... Tää layoutti tässä on vaan ihan perseessä tässä linnassa. Oho. Mitä mun pitäisi tehdä? Okei. Okay. Mä en tiedä, miksi toi leijuu tossa? Se oli lähellä.
toi... Wait, what? Mitä mä sytyin tulee tossa? Mä haluun ehkä kuristaa jonkun tällä hetkellä. Vittu, tää on ihan typerä vitun linna. Tiputtelee näitä helvetin putsleja joka helvetin paikka ja sit sä saat sieltä vitun jotain ihan turhaa skeidaa, millä ei tee yhtään mitään. Wow, nyt tää auki. Oppidoo. Toisaalta, jos tää antaa mulle keinon päästä, ei se varmaan anna. Ei se varmaan anna mitään keinoa päästä katolle. Ei. Ei anna yhtään mitään. Ihan turha ovi. Vittu. Mulla on mennyt tähän viimeiseen linnaan ihan helvetistä aikaa. Tossa on joku random movi, mut... Se on tossa magic elixyyri, mut... Onks mä tätä tehnyt? Onks mä käynyt täällä? On mä varmaan käynyt täällä. Ei joo, tän mä oon tehnyt. Mitä se teki? Se avasi täännä. Mitä se hyödytti? Tän mä oon käynyt tekemässä. Se avasi tän oven. Tää vei muut johonkin. Tän mä tein. Mistä tää vie? Ei, toi vie tonne. Mulla on niinku kaksi avainta, mä en vaan tiedä mihin ne menee. Missä vitus mä olen? Noin, mahtavaa. Tää oli tämä. Mistä helvetistä? Mä oon selvästi missannut jonkun. Jotkut seinä ovet jossain, jotka syö avaimia. Onks tää semmonen? Ei? En muista tästä pelistä mitään yksityiskohtia. Ei kyllä ole sellaista mielikuvaa, että olisi mitenkään ärsyttävä. Ah, se pelaamisesta tosi 23 vuotta aikaa. Ei tää ärsyttävä, tää on vaan... Ai niin. What the fuck? The fuck?
Täh? Tää fuck? Eli lowest to... OK. Tää on näin OK. Tää helvetti. Onks tää tapa kaikki? Vittu oikeesti nää on. Noi. Aha, okei. Live-vesseli. Sellainen ihan kiva, että mä sain live-vesselin, mutta mä edelleen haluun niinku saada tää helvetin pelin läpi. Joten jos se oikee pomo voisi, please stand up, please stand up, please stand up. Mulla on niinku kaks avainta. Mihin mä edes käytän niitä avaimia? Mulla on kaks paikkaa. Helvetti. Ei tossakaan. Mä ajattelin, että jos sinne olisi tullut satunnaisesti. Tän mä hoidin. Toi on Wonder Essence. Ah. Siihen meni yksi avain. Miksi mä poistun sieltä, saatana? En nyt nähnyt, kuka se oli, mutta... Non-kind! Kiitoksia followista. Ja muhkea meri, makkara ja lapis is best. Kiitoksia followista. Eikä mennyt muutama ohi. Muutama ohi tuossa. Aha. No, se oli helppo. Sen kun pomppi vaan. Onks se one down? Missäköhän se viimeinen on? Ylittäisikö tuonne? No, ei. Aa! No, fuck that noise. Ei se kuitenkaan mitään hyödyllistä ole. Yksi vie. Se pääsee. Sitten kun vaan tietää, että pitää vaan silmät auki, että jos näkyy ovi, mikä on missä on lukko, niin tää on avaimen reikä.
tietää vaan mennä sinne. Veikkaan, että se voisi olla ehkä täällä. Tai sitten se ei ole täällä. Tää vie mut jonnekin ihan muualle. Tää me ollaan tarvittu tsekatakin ihan täysin. Tää tuo tänne. Tää on kyllä semmonen kana ilman päätä meininki. Yksi helvetin. Siis on kartta. Kartta voisi olla ihan vitun siisti juttu tässä pelissä. Tos on muistaakseni. Joo. Magic Elixir. Ei mun pitänyt sitä käyttää, kun... Mä voisin käyttää Magic Elixiri tähän väliin. Helat takas. Tuotte ei vielä mihinkään. Veikkaan, että se on siellä vasemmalla puolella. Vasurissa. Se on vaan, että mun pitää taas kiivetä sinne ylös ja sieltä tippuu sitten alas. Ehkä. Kyllä se taitaa olla niin. Paitsi, että mun ei varmaan tarvi sinne ylös kiipeä. Mä voin mennä tosta puolivälistä. Tässä on muistaakseni ovi. Menkää nyt helvettiin sit edestä, saatana. Mä mennä tästä ja toivon, että mä löydän täältä yhden oven, missä olisi lukko päässä. Tää on varmaan se... Ei ole lukkoa. Siinähän se oli. Tää rasittavi nää. Siis vittu. Mun ei niinku oo sitä yhtä freimiäkään tossa, että niihin osuis. Ei onnistunut.
oot sä vittu tosissas? Miten mä nyt en saa näitä pommeja heitetty oikein? Noin. Yes. Se vittu ovi auki. Nyt on vaan se, että tästä alas. Tästä alas. Ei mut puutu, onks mun mitään? Mulla on kaikki tarpeeksi. Mä haluun tehdä yhden jutun ennen kuin mä en vittu tiedä yhtään, että onko siellä save paikkaa. Onko se täällä? Oli. Tää on siinä mielessä persen mestä, että mä en oo yhtäkään save-paikkaa nähnyt tässä. Joten mä käyn Inoan kylässä seivaamassa. Kuusi tuntia 34 minuuttia tällä hetkellä takana tätä sessioa. Herra jestas. Pari minuutin breikki, mun täytyy oikeasti käydä vessassa. Mutta joo, ihan pieni breikki, mä kohta tullaan takas. Yes boxy, let's go. Kyllä se let's fucking go ehkä kuulostaa ehkä paremmalta tähän väliin. Bowser time. Mä oon todennäköisesti ready. Seivattu on. Yhden herpin mä olisin voinut aina käydä jostain hakemaan, mut No biggie. Ei se tuske se yhteen herpiin kaatuu. Katsotaan vaan. Hey, I'm back, bitches! In before, olis paljon yksi herpi enemmän. Siis mä tähtää siihen. You dare to challenge me, little releaser? Fine. My bloodthirsty minions shall satisfy your death wish. Behold. Okei. Okay. Keneskään mä tappelen nyttä? Boshrush. Tapa kaikki pomot. Yhdellä kertaa. Aha. Tämä oli virhe. Rikkoi vielä lattiankin. Kyllä mä aina. Aha. Pitäis mun oikeastaan odottaa, että se laskeutuu maahan eikä päin. Vau, se tekee paljon lämää.
Mä en pysty edes väistää tota vai? Pitääks täällä equipattaa toi? Aha. MCH, erittäin hyvää päivää! Älä nyt, hei oikeesti. Haluatko kuolla? Peli morjens, et sun puli. Juu, se on mun puli. Joo, jännä lohari. 4 siipeä ja yhtään jalka. Apua! Aha! Rasittava tyyppi. Tää luulee, että vanhat kunnat pelikaupat on kuolleet. Olispa 10.4. Mitä 10.4? Onko se Final Fantasy 7 vai? Hell yeah! Täytyy tulla käymään joku kerta puolisen tuntia autolla. Joo, tervetuloa. Tervetuloa. Mitähän toi meinaa? Haluatko laskeutua kohta? Okei, tehdään sitä tällainen. Laskeudu. Get down from there. Get here from there. Nää hito bossit tässä pelissä. No niin, joo, mä unohdin kokonaan tän. Toi olisi pitänyt laittaa päälle.
ottaa sitten siinä kunnolla pelattavaa Midgarissa tekemistä. Kyllä me siihen saatiin pentuna kyllä Midgariin laitettua paljon aikaa. Kyllähän se aika nopeasti. Bossis kestää yhtä kauan kuin sinne pääsemisessä. Tää ei varmaan edes vika pomo. Eihän taas meltsas. Tähän on joku sen lemmikki. Sitten todetellaan mielenkiinnolla, että kauasin meltsaksessa menee. Vai niin? Mitenkään tuon... Aha. Pitää vaan fokusaa siihen, että mä en menetä sitä Wonder Essenceä tässä vaiheessa. Tietenkin mä otan osuma. Estäs tätä. Laskeudupa alas. Taas ohi. Oletko pelannut Alundra 2? En ole pelannut Alundra 2. Se kaveri. Kuole jo.
Siis tää ei paljon tää ottaa osumaan. Jumalauta. Yes. No niin, sit viimeiseen pumaan. GGIs. Verks. Alondra, is that you? Verks, no, you must sleep. You have to dream. If you don't, Alondra's life will be in grave danger. Uh-huh. But mom, I woke up because I heard the sound of Alundra's voice. You must have heard it too. Nukkuka, satana. Dear son, Alundra is not here. There is no way you could have heard his voice. Go to sleep, quickly now. Mother! I heard him too. I heard Alundra speak. Etkä kuulu. Mykkämies puhuu. Nestus, we don't have time for this. Miten vähän pusleja välis? Joo, kelpais. Alundra went to the battle with Melsas to save lives of the people of this land. What? Alundra? Häh? Mitä helvettiä? Are you alright, Rumi? It's not my imagination. I really can hear him. Alundra, it's Alundra. With all due respect, Rumi, I think you and your children are still a little groggy. Ah! Ah! The fuck? What's wrong? Alondra? Mitä helvettiä? What's going on? You aren't dreaming, and yet you can see and hear, Alondra. Miten is see? Yes, I can see a light, small but strong. I think we succeeded. This must mean our dreams and prayer reach Alundra's heart. Cool. Oh, Alundra, please be careful. You must return to us. Alundra, you are a boy no longer. You have grown into a strong, brave man. Even Melsas will not stand before you for long. I can just feel it. Alundra, I know you will fight through the obstacles in your path. Be strong. Jess is looking down upon you and smiling, Alundra. He knows you shall deliver us from evil. Hey, you, don't doubt yourself. I believe in you. Oletan, että se oli. My prayers and my heart are with you. Please take strength from that. Cool. I will picture items in my mind and try to send them to you. Aha. Uh-huh. Okay. The long night has at last come to an end. You are the sun, Rilisa. Alundra, you can hear our voices and our prayers. If we can hear his voice, he must be able to hear ours. Alundra, promise me you will come back to us, promise. No way Melsas can beat Alundra. He's too strong and too cool. He's too cool. Alundra, I know you can do it. Oh, come on. Voinko mä jo päästä tappaleen? Mä en ole Talis. Tails. Alundra, Alundra, Alundra. Sokolov, Sokolov, Sokolov. Got it. You must... You have risked your life to fight for ours. If anyone deserves our adulation, it's you, Alundra. For you are truly a deliverer from our dark, cold night. No niin, Meija, sano nyt vielä jotain. Oh, Alundra, my heart is filled with regret. I should have gone with you, even though you did not want me to risk my life. Now I can only wait here to see if you live or die. Oh, Alundra, for my sake, you must live. Wait, what? Alundra hears and feels the voices of his friends and their prayers.
The thoughts of the united villagers heal Alundra's wounded body and refreshes his soul. Physical strength has been fully restored. Magic power has been fully restored. Stressive strength tonic. Okay. Why do you defer the fate that awaits you, boy? Submit to destiny and free your soul. For no matter how many tears you'd cry, or how desperately you beg for mercy, you shall perish. Cool. The fuck? Ok. Haha, osuin siihen. Sucker. Kiva. Täytyy löytää aina se oikea. Mhm. Tähän nää tekee. Hakeutuvi. Cool. Miks mä en osaa väistää noita? Ton takia kun ne seuraa mua. Pitäisikö mä tekee näille jot... Aha. Rili bra. Rili. Jes, pääsihän me eroon niistä. Okei, eli jos mä vaan odotan, että mikä nostaa ne kädet ilmaan, niin... No, nähtävästi se kaikki ne nostaa kädet ilmaan. Uff, enpäs muuta huomannutkaan. Ai, ne on tuolla ylhäällä. Fuck! Toi satuttaa aika pahasti. No, mitä vittua? Nava. Voi niin perse hei. Katos mitään millä mä pystyisin niinku näkee että mikä on se oikea. En näköjä. Mä lähden aina väärin. No.
Jos joku kerran näkemään, että mikä, millä, pystyykö ne toi jollain näkemään, onko se vaan arpapeli, niin mä otan ehdotuksia vastaan. Ui, vittu kävi tuuri. Älä ammu! Kiitos. Onks sä aina toinen? Ei näköjään. Olisit lyönyt. Onko se tuo jolle... Jolle toi rinkula ei ole alle vai? Häh? Perse! Vittu toi tekee paljon lämää. Kaikilla toi rinkula alla. Se on vähän niinku se ongelma, että siinä on kaikilla rinkula alla. Harvinaisen rasittava toi. Aina viimeinen mikä ilmestyy. Vittu kun ei kerkeä edes näkee, että kuka on viimeinen mikä ilmestyy.
Ah, mut puutuu käsi. Saatana. Nyt oli vasen yläkulma, mikä tuli viimeisenä. Nyt se oli oikea alakulma, mikä tuli vikana. Oh, voi olla, että se on toi, ketä tulee aina vikana. Jääkö jää? Onks se sii? You, how dare you seek to humiliate me in my own sanctuary. For your defiance you shall drink of the bitter cup of desolation I have prepared, insolent one. This isn't even my final form, boy. Oi Jeesus! Tähän! Aivan. Tää ei oo kivaa. I do not like this. I do not like this. Tää. Aha, okei, tehdään sitä tällä. Saanko mä... Siis vittu, nää on ihan ihme... Sähläys. On muuten niin paljon paskaa ruudussa, että koetettais vittua. Käsi kuoli. Aha, just. Tehdä saman tien tällä.
Vitu silmät on kyllä niin, niin mielipuolisia. Nyt on kyllä semmonen vitu brute forceaus päällä, et huhhuh. Tajusin, et siinä vaiheessa kun noi kädet tulee takaisin, niin vittuuks tässä enää... Et oo tosissas! Vittu meni hukkaan se. Ihan täysin. Perseen sutti oikeesta. Oikeesti! Helat takas, kiitos. Et sä nyt vittu ota mua se vittu kräpin aikana kiinni, saatana. Vau, wow, tää vitun pomo on ihan vitun mielipuolinen. Kuolet sä kohta, hei oikeesta. Mulla ei enää vittu mitään. Onks se GG? Onks se vittu GG? Mä löysin niin vitu cheesit tohon, ei helvetti. Ole vittu GG. Mulla ei enää mitään. Mulla ei kirjaimellisesti mitään enää. How can this be? How can an insolent child stand before a god? Curse you, releaser, curse you. Without you, the mortals would have perished. Instead, I have come to this humiliating end of the hand of a mere boy. Alundra, your victory has merely been realized. Listen carefully to the words I speak. You must burn Melsus's remains with the sacred fire to destroy him for all eternity. Okei, eli miten vitus mä teen sen? Okei, ainakaan noin. Ah, your victory shall never be complete, releaser. The peace you and the other mortals so long for shall never be fully realized. As long as mortals harbor darkness within their hearts, evil shall exist. It is an incontrovertible fact. And darkness resides within every mortal heart, even yours, Alundra. You have exceeded my expectations, Releaser. Well done. But now is not the time to revel in the sweet intoxication of victory. Now that Melchus has perished, the sanctuary cannot remain standing for long. You must escape before the walls collapse and the castle crumbles into a lake. Ei mitään, kyllä mä juoksen. Tätä ei muuta nähty pitkään aikaa.
FMV:tä. Onks tää vittu GG? Onko tää vittu GG? Ei yhtään paskamman näköistä vuodella, kun miettii, että tämä on vuonna 97 tehty. Tai jotain sinne päin. Tämä muuttuu animeksi. Tämä alkoi animella. Jumalauta, toi näyttää odolta. Oh, please. Vittu, menihän tää vihdoin läpi. Tapu, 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 tapu. Alunra on niin kännis kuin olla voi. Tää taistelu ei mennyt näin. Mä muistan tätä taistelua, tää ei mennyt näin. Mikä kylä tää on? Tää ei näytä yhtään siltä, missä mä äsken oltiin. Mitä tässä tapahtuu? Hopea pirru. Sehän siellä. Hyvä luoja, mä säikähdin tota koputusta. Se kuuluu niin pahasti tuolta takaata. Mä luulin, että joku koputti mun ovea. Tää muuttui huonoksi animeksi. Jaa, se heppu käveli niinku eteenpäin vai? Mä ajattelin, että se vaan niinku imi ton jutun itteensä. Onks tää niinku pelin recap? Aika pitkälti joo. Sellaan, että miksi mä tarviin recapi? Mä oon just pelannut tätä 27 tuntia. Ihan kun mä olisin niinku unohtanut
täysissä. Huono semmonen. Hei, sentään tässä on joku tällainen. Oliko olla vuonna 97 hienoa meininkiä? No siis miettii, mitäköhän silloin on tullut? FF7 oli parempi. Onhan tää hyvä, jos on Junnu saanut 2 tuntia päivässä pelata, niin voin unohtua jotain. Voi pojat, 2 tuntia päivässä. Katsotaas, Anime Inna 97. No okei, silloin tuli Berserkki, Princess Mononoke ja Neon Genesis Evangelion. The End of Evangelion. Se leffa. Tämä on silloin tullut ihan hyvin, mutta miettii, että tämä on niinku tehty yhtä videopeliä varten. Onhan tää siis hyvä mehustelu. Se on hyvä sanoa, että FF7 oli parempi kuin miettiä, että kuitenkin 2 ihan erilaista peliä. Oliko se GG? 27 tuntia vai? 27 tuntia, 39 minuuttia. Creditsit. Holy shit! Se meni läpi. Wow. Huhhuh. Katsotaas. Mikäs vihreä mulla on ollut käytössä? Toi vihreä. Läpäisy aika. Ei 19, kun 27, 0, 0, 39. Läpäisy päivä, 8.3.2020. Näinhän se menee. Arvosana. Ei anneta sille vielä mitään arvosanaa. Kiitoksia GG:stä. Joo, kohta on RPG-rafle-aika. Mä vaan naputtelen tästä nää infot eka. Tai itse asiassa mä voisin tehdä sellainen. Missä se on? Tossa. Ichiro Tetsuka! Laita tuolta... randomilla joku vai? noin. Eli huutamerkki play. Huutamerkki play, sillä pääsee raffleen. Kyseessä on RPG-raffle, joten siellä on RPG:t listattu erikseen. Tähäs tällä. Mitä toi punainen väri on? Toi väri. Onko toi joku mitä mä oon pelannut muuten läpi? Ois mä muuten lisännyt jotain RPG:t lisää? Tulee vaan mieleen.
En muista, mun pitää tsekkaa toi jossain vaiheessa. Missäs on mun toi? Tuolla on projekti. Pelatut pelit tuolta. Paras Zelda PS1:llä. Taso loikka. Tasolaikka paikoitelle haastavaa. Iso metri sen kuvakulman takia. Mahtavat musiikit. Kiitettävästi pelattavaa ja pelattavuus on luokkaa. Ehdoton klassikko. Sitten vähän tota... missä se on? Ja mitäs mä antaisin? Varmaan 9. Mieti 9 tai... 8. Kyllä mä ehkä 9 tälle annan. Mä annan tälle 9. Kyllä tää oli sen verran hyvä peli. Dikkasi erittäin paljon. The end. Se on loppu nyt.